sellaista se on. Vettä tulee kuin Esterin ahterista vaihteen vuoksi taas. Ai, se loppukin vaihteen vuoksi taas. Se oli Arttu Viskarisen ja... No se oli Arttu Viskarisen ja... Minä olen täällä. Katsokaapas, kun siellä lukee, että... Mä itse asiassa en varmaan yhtään mitään, mitä siellä lukee, mutta siinä lukee pikkasen eri tavalla. Jos asiakaspalvelussa oleva henkilö on tyhkeen tai välinpitämättä tai ei tiedä... Oh my god. Jengi vaihtaa mistä. Oh yeah. Okay. Yritetään sitten päästä liikkeelle tästä. Yritetään mennä kastelematta tuota rouvashenkilöä tuolla. Tulee sateenvarjo kourassa. On sekin keli kävellä. No, on se tää sateenvarjo. Joo. Olinpa tuossa pari tuntia. Itse asiassa 3,5 tuntia kutomassa, mutta nyt minulle riitti ja minä lähdin pois sieltä. Mä en jaksa enää. Tälle päivälle. Kiva saada tämmönen hassun hauska tauti, mikä sitten ei edes tule kunnolla, vaan se tulee silleen niin kuin vaan pikkasen ja kiusaa ja sitten härnää tossa, mutta iskis sitten edes kunnolla, niin ettei pääsisi liikkuu eteen eikä taakse, mutta ei tälleen, että se on niin kuin vaan puolittain. Sitten vielä sen matkan, että kävelen pikkupätkän pihalla, niin on ihan likomärkä, kun vettä tulee taivaan täydeltä, niin varmaan sit vilustuu ja tulee vaikka kipeäksi tossa jossain kohtaa, että jotain muuta tollasta. Hittolainen. On tää kyllä merkillistä. Kai se sitten kuuluu kuvaa, että syksyllä ollaan sit koko ajan flunssassa. Kesällä ei oltu kyllä ihme kyllä kertaakaan, mutta heti kun tulee syksy ja tulee vähän viileempi ilma, niin sit varmasti ollaan. Vaikka tosin on mä kyllä jonain vuonna ollut koko kesänkin sillä, että on ollut vähän väliä kesälläkin. Että tää oli vissiin poikkeuskesä, kun nyt ei nähnyt ketään sen, kun oli tuolla koko ajan tuo yksistään kytki tuo kutomos, niin ei nähnyt ketään ihmisiä, niin sen takia sitten ei tullut kipeäksikään, mutta nyt heti kun menee semmoiseen paikkaan, missä on muitakin, niin siitähän se sitten alkaa ja riemu repee ja hommat on hyvin villiä. No ei, eihän tässä ei auta valittaa, kunhan ei ole jalkapoikki, että pääsee kulkemaan tai liikennöimään. Ja toisaalta ei tuolla vesisateellakaan mitään merkitystä ole, koska ainahan kesällä kun syksyllä sataa vettä. Ainahan se tulee syksyllä, silloinhan pitää tulla vettä. Eikä toinen niin kylmää sadettaa, mutta se on vaan vähän kun ei ollut varautunut siihen, että siellä tulee tolleen se oli vähän silleen yllättävä juttu. Olisi ehkä voinut joku takki tai jotain tällain päällä. Ei viittinyt pistää sitä aamulla, kun ei sitä aina jaksa. Jaksa vaivautua. Kellokin on 11:30 päivällä ja tehokasta työaikaa olisi ollut 4,5 tuntia vielä, mutta mun pään on sitä mieltä tosiaan, että se on vähän kipeä, niin ei se jaksa nyt hirveästi hengailla. Sainpa sen PDF-tiedostohomman ainakin tehdyksi ja aloitettua seuraavaa pikku palasen, mutta olisihan sitä voinut tietysti vähän enemmänkin yrittää, kun tässä kuitenkin tämä päivä olisi ollut aikaa ihan oikeasti. Nyt kun menee kotiin, niin sitten ei kuitenkaan saa aikaa yhtään mitään. Että menee koko päivä sitten tavallaan aivan hukkaan. Loppukin päivä. En tiedä. Jos nyt menee vetään päiväunet, niin sitten on ihan sekaisin loppupäivän. Tosiaan mistään mitä. Mä oon huomannut sen nimittäin, että jos erehtyy nukkuu keskellä päivää, niin sit on ainakin tosi fiilikset. On semmoset fiilikset, että
ei toimi mikään asia, mutta jos pystyy valvoa koko päivän niin, ettei käy välillä millään väliunilla, niin sit pystyy valvoa illallakin pitempään ehkä, paitsi ei kyllä tosiaan eilen. Meni jo aika aikaisin. Olisiko se ollut 12? Tai jotain, koska normaalistihan ei 12 aikaa mennä nukkumaan, kun silloin vasta aletaan tehdä jotakin hoppeleita, niin tämähän oli ihan yllättävän aikaisin siinä tapauksessa. Jaha, täällä jatkuu. Täällä on punaiset valot päällä edelleen. Siltatyömaa kesken ja mistäköhän kautta täällä nyt ajetaan sitten tällä kertaa. Ainakin ajan ylinopeutta mun ei pitäisi ajaa ihan 80 tässä kohtaa, kun täällä on kumminkin toi 50 ton tietyön takia laitettuna, niin pitäisiköhän mun pikkasen hidastaa tai jotain. Vaihtukaa valot, vaihtukaa sitä ennen kuin mä pääsen sinne asti. Se saattaa muuten tehdä senkin, että se iskee tosta nyt yhtäkkiä keltaisen päälle. Ihan vuoren varmasti mun tuurilla. Tässä on pieni kolo ilmeisestikin. Kolo siinä. Kolojen kolo. Ajaks mä taas ylinopeutta? No emme kyllä itse asiassa aja. Missäkään ton auton kuski oli, sit ei ollut missään. Ja sillä ollut ketään missään pihallakaan. Olikohan se hukkunut tonne ojaan tai jotain. No, ihan miten vaan. Jos tekee mieli hypätä ojaa ja hukkua, siinä meni ihan sama. Sillä lailla. No, mutta tää on tämmönen torstai. Vielä tosi joutuu lähteä keskustaa uudemman kerran tosi iltapäivällä, mutta joo, jos menis sinne sitten vasta, kun saa päänsäryn pois päästä, niin olisi ehkä mukavampaa matkailla Suomessa. En tiedä, kun täys jossain vaiheessa mennä käymään arvausterveyskeskuksessakin. Tai sit mä menen, kun kaikkein hedelmällisin olisi mennä yksityiselle lääkärille, mutta niin pääsis labraan, mutta niin enpä tiedä, että se tavallinen, siis tavallinen, kun tää yksityinen maksaa varmaan ihan julmetusti, niin ei varmaan pysty menee, että täytyy ehkä yrittää tilata aika tuohon paikalliseen arvauskeskukseen ja mennä sitten sinne. Ja en tiedä, pitäisikö yrittää saada se vaikka huomiselle päivälle. Ehkä niin saisi jonkunlaisen tilannekatsauksen tehdyksi tuossa. Pääsisi sitten nostelemaan kissoja pöydälle sen jälkeen mahdollisesti. Sellaista se on välillä, tsekin asia. Plussaa sieltä nyt ei kyllä varmaan saa mitään apua, kun tää on kumminkin joku viruksen aiheuttama räkätauti, niin ei siinä olemassa mitään apua. Mutta ihan muussa mielessä, niin joo, jos mennä käymään välillä. Mutta tämmöstä tänään. Katsotaan taas myöhemmin, että saaks jotain muuta aikaiseksi vai saaks tätäkään aikaiseksi mihinkä kohtaa. Että kun on vähän laiskistunut mitenkään videoiden valmistuksen suhteen. Tuleeko tällä hinausauto vastaan? Taitaa muuten tulla toi. Se on se sama, mikä roudas meitäkin silloin, kun se sitten tuli maksaa ihan simona, mutta minkä se vakuutusyhtiöstä joutui kuitenkin maksaa takaisin. Ainakin oli sama firman auto. Näin. Näin on näppylät. Mutta jatketaan harjoitusta.